Mitäs toi, kutsunko mä teidät partyy vai? Oletteko te pelissä jo? Niin jo, siis tonne kuodi. Niin. Mä oon täällä, mutta niin mä en tee mitään hyödyllistä. Okay. Liuutan joo, laita vaan kutsu, jos oot. Mitäs se? Pyllymäkeä. Käynnistä vaan ton peli ensin. Nyt taitaa olla mainokset jo takana, niin morjesta vaan kaikille ja päästään viimeinkin asiaan. Pahoittelut päivityksen venymisestä, kytköksistä sun muista ja bussikuskien myöhässä olemista itsestä riippumattomista syistä. Terve vaan kaikki 9 katsojia, jotka sinne pelmahti saman tien. Asiallista, meillä on faneja. Ja sieltä hahmonvalinta ja vielä pieni hetki kestäkään latausruutua, niin päästään myllärtämään mettissä ja soilla ja muissa jorpakoissa. Tässä pelissä aina välillä joutuu kyllä katselemaan sitä latausruutua. No. Onneksi tämä ensimmäinen lataus on vaan pitempi, että kovasti odotan niitä SSD-aikoja sitten ensi vuonna. No niin, meikäläinen on täällä. Mitä ihmettä, mä sain jonkun ilmoituksen tutorial mission completed. Joo, niitä tuli tänään päivityksen jälkeen ilmeisesti. Okei, okay. Jotain mitä ei ole kirjoittu. Pistetään partykasaan ja... Nytkin pieni. Missäs toi? Tuolla on toi sosiaali. Joku hetkinen, mistä se heittää se invin? Siihen nimen kohdalla ja... Meet johonkin piipuakin lähistölle, niin... Siellä tulee sosialistivalikko defaultiksi. No, katsotaas tarkemmin. Missä mä oikein olen? Nyt se liittyy mun. Kiitettävän monimutkaiset tässä, että... Heidätoppa vielä sitä kursoria siihen nimimerkkiin. Se pitäisi tulla se, että invite to party. Mulla luki vaan, että mä olisin... Niin on, mä en kokeillut 4X:llä, se olisi vaan liittynyt sun partiin. No, tää pikamatkustus vaan aiheuttaa lisää lataamista. No, mä katsoin, pääsenkö mä liittyn täältä. Chatin kautta se onnistuu ainakin. Nimen kohdalla ja liity. No mäkin liityn, mä vaan löysin täältä luuttia. Ne muutama tällainen kaveri, jotka seisoskeli joen rannassa ja mä ammuin niitä päähän ja sitten mä menin varastamaan niitten evät. Joo, mä lähdin liittyä nyt sinne. Hetkinen. Tuliko siinä raidi-ilmoitus sulla ruutuun äsken? Onko ne nyt tullut tässä päivityksessä? Ei ainakaan vielä. Eiku tosta jo invite, nyt lähti Jyrille kanssa. Eiku Jyrihan on nyt täällä. Mä oon liittymässä jo. Nudni. No otetaan tosta bivouakki, pistetään päälle ja pistetään leiri pystyyn, niin jonkunlaista buffia ennen kuin lähdetään maailmalle. Ja morjesta vaan kaikki 10 katsojaa, ketä siellä on meillä tänään paikalla, että pistetään tässä skuadi kasaan ja eritään mitä lähdetään säätämään.
No niin, siinä ainakin toinen teistä näkyy. Toisella vaan reppu vai? Mä kuitenkin Reppu ja reissumies. Reissumiehen väät. Mut joo, mä otan tosta. Reissumies puuttuu, mutta reppua. Lataako sulla juuri justiin? Ei, mä täällä kattelen tehtäviä justiin, että löydänkö mä espanjalaisaarretta. Niin, tämä joo. Nyt mä kävin keräämässä vähän kukkia, koska kun liittyy partyyn, niin täytyy olla jotain tuotavaa. Ei tulla kuin mustalaiset kylää, mutta... Moi pojat! Siellähän sä... Mäkin vähän diploijaan bivuakkia tässä nyt. Itse asiassa enää 10 sekuntia, niin me poistutaan tästä, mutta... Oh dang. Järkeenkö mä valittamaan itselleni äkkiä tosta joku buffi? Nyt sä poistu siitä, mutta ei sä pääsit omaan leirinuotioon. Ei se mitään, mä otan tosta noin ton... Tien vähän muistiinpanoja, niin rupee keräämään Expoa ihan sikana. Katos kirjaa, millainen ase mulla. Tää potkaisee kunnolla. No, katohan mun muoto ja mä oon panostanut tähän striimiä varten. Niin siltä näyttää joo. Ja miten toi on niin suosittu tää sama tatuointi, mikä mullakin on käsissä? No, mikä se näköinen tatuointi teillä on? Joku? Tällainen. Mikä tää on? Paksu jämeri suonia vai jotain puukasvustointia? No ei siellä ollut hirveästi vaihtoehtoja, niin otin vain jonkun. Mut joo, ollaan Exploring-tilassa, niin oliko sulla juuri joku päämäärä meillä? Muistatko sä, missä se kadonneen aarteen metsästäjien paikka oli? No, se on kauhean nolo, jos me mennään sinne ja se tehtävä ei alakka sieltä, mutta tietysti me voitaisiin käydä katsomassa vähän espanjalaista linnoitusta. Kelpaa tehdä maisemareitti. Tuolla on meillä kopteri, niin lähdetään sillä liikkeelle. Oliko tää Treasure Island? Itse asiassa, jos mä käynnistän tämän uudestaan, niin... Joo. Aha. By restarting a mission, you will reload the game world. Mitähän tapahtuu, jos mä näen tällaista? Mielenkiintoista. Uskalletaanko ottaa riski? Ah, jees! Noniin. No okei, okay. Juri wants to restart the mission. Nonne. Toivottavasti tää kopteri nyt ei leviä tästä alta. No sitten täytyy pivuakoida uudestaan. Mut kyllä me päästään itse asiassa tota noin, niin varmaan fast travelilla nopeammin sinne perille. Katsotaan joo. Mulla alkaa olla aika paljon meinaa noita pivuakkeja löydettynä ympärinsä täältä. Me jossain vaiheessa lentelin helikopterilla ympärinsä ja katsoin, että joka paikka missä näkyy leirinuotio, niin käyn scouttaamassa. Niin siinä oli nopeasti löydetty ne 50 paikkaa. Joo, se on harmi. Eli saarella melkein minne vaan. Mutta se on harmi, ettei kopterista voi dronella pistää, muuten olisi koko varmaan kartta jo auki. No kyllä se kato, kun kopterilla lentää siihen tarpeeksi lähelle, niin laskeutuu siihen silleen, niin kuin, että melkein roottorilavat ottaa kiinni. Mulla on itse asiassa, onko mä koskaan käynytkään täällä? Kartalla näkyy 5 kysymysmerkkiä. Eli minne me ollaan menossa? Ootas nyt, missä päin me ollaan. Ollaan ihan oikeassa paikassa jopa. Täällä on siis tota espanjalainen linnoitus täällä. Onko se tämä kenties? Mä laitoin karttamerkin. Vai kun toinen, White Cross Peakin lähellä tai sitten tuolla lännemmässä Cemetery Forestin luona. Juman kautta, onko tää hukannut multa kaikki piivuakit? Ei oo niitä täällä sentään. Niin mitä se sanoo se vinkki? En mä liikaa ohjelle, niin, kun mä tiedän, niin, tossa... paikan. Ootas. Investigate the check your intels in Aurora archipelago base to unlock future. Okei, okay, eli pitää
Moro, Piratefin. Mitä sä ootte tykännyt pelistä, hitti vai huti? Porukalla oikein lystiä menoa. Joo, kyllä mä sanon, että 4 hengen jengi, jos tähän löytää, niin tää on enemmän hitti kuin huti. Yksinään tätä ei kyllä kannata yhtään. Ei millään. Hetkinen, mä muistan näitä. Tässä on objective boardia. Minkä värinen se meidän tehtävä nyt oli, mikä meillä on aktiivisena? Oranssi. Oranssi, se on siellä Auron arkkipelako-osastolla. Tossa. Joo, siellä oikealla alhaalla oli mulla sidequest. Ja meidän tehtävän nimi oli? Treasure Ilmeisesti. Island. Katsotaan. Joo, ja nyt siellä on. Ja mulla on ollutkin Investigate Spanish Fortress. Katsotaan. Eli pin ja replace. Noin. Nyt on tehtävä aktiivisena. Ja sitten jos lukee, että Northwestern side, eli luoteeseen. West of Cross Peak, eli se on tuosta vuoresta. Olisiko se tuossa rannalla oleva tuo tukikohta? Näkyykö tuo B-merkki teille? Olisiko se toi? Aa, hyvä veikkaus. Siinä on rakennelmia ja muita, niin mennään tuonne kirjaan. Reittipistettä kohti. Mitä sinun on matkaa? No alle kilometri. Voidaan juosta, ei me mitään kulkupeliä tarvita. Juu. Missä te olette? Siellä. Tässä on Piratvin. Mä mieluusti kommentoisin enemmänkin, mutta mä en kehtaa, kun mä pitää pikkasen varoa myös spoilerita sen takia, että pelikaverit ei välttämättä pelannut samoja juttuja, kun tässä on oikeasti niin paljon sitä tekemistä, että enemmän saat melkein aikaiseksi sillä, että koet et järjestelmällisesti mene tehtävästä toiseen, kuin että pallolit täällä ympäriinsä ja sitten aina kun tulee jotain kartalla näkyvillä, niin katot mitä siinä on. Että kartalta pystyt kuitenkin katsomaan kaikki tehtävät, mitkä on paljastunut sinne sillä joo, alueella. Se täytyy kyllä sanoa, niin kuin, minkä virheen mä tein alkuun. Mä putasin, mä menin liian, mutta ei tässä onneksi ole, tässä on hyviä jalansijoja, tulkaa alas vaan. Näyttää tosi vakuuttavalta tämä reitti. Joo. Mulla on onneksi se, niin. Vähän palautella. Niin, siis on laskuvarallinen. Pois heti alkuun, eli mennään sillä Explore-moodilla, koska silloin, jos on Guided Mode päällä, niin silloin toi kartalla näkyy noita opastepisteitä, että ei tarvitse itse käyttää yhtään järkeä, mutta nyt kun me tälleen explorataan, niin tosiaan meidän täytyy noiden vinkkien perusteella ja karttaa tuijottelemalla, niin arvailla, että minne me ollaan menossa. Joo, se tulee enemmän sitä tutkimusmatkailijan meininkiä siinä. Joo. Ja sitten tosiaan tämä tehtävä, mikä käynnistettiin, tämä Treasure Island, niin tämä on mun mielestä niinku melkein parasta, mitä tässä pelissä on tähän mennessä nähty, koska oi, nyt tulee muuten pahasti tattiin. Sä kuolit sinne ylös. Ootas, mä tuun nostamaan sut. Ei kannata, että pääse tänne kuitenkaan, kun mä oon täällä puolivälissä rinnettä, mutta on aika mielenkiintoisen näköinen tää mun Odotan nyt vaan. Mulla on medic drone. Mä näytän ihan joltain Han Sololta tässä näin niin puoliksi kiveen lukunen. Me alas vaan, mulla on 2 sydingeä vielä jäljellä, että sä voit vaikka sukeltaa sinne suoraan alas, niin mä nostan sut uudestaan. Älä tulla ne ensin. Eli täällä medikillä on tää drone, tää on ihan turkasen hidas verrattuna Wildlandsiin, jos haluaa pikkasen verrata. Ja tuossa vasemmassa reunassa granaattia ammusten vieressä on toi palkki, aina kun se on täynnä, niin pystyy käyttämään tätä spesiaalia. Lentsikko tuon. Menkää maihin. Ja tuolta kun tulee toi UAV-kone, se valaisee koko perhana alueen. Eli silloin on pakko heittää nokat nurmeen ja vähän törkyä päälle. Jos oot kovalla maalla, niin se ei onnistu. Toi UAV on kaikkein pahin tässä pelissä, nimittäin se spawnaa vihollisen ne korruptoituneet ghost-joukot. Eli nämä on ghosteja, millä me pelataan. Ja täällä menee tulee. Mutta se pystyy pudottamaan. Niin, mä oon kerran siinä onnistunut, kopterin kyydissä minikanilla. Yhdessä tehtävässä pitää pudottaa tuollainen. Mutta toi on tosi tärkeä huomio, että UAV huomataan heti, koska mä en nyt tiedä, meneekö se mun vaikeustason mukaan. Mähän pelaan extremellä. Eli joku väitti mulle, että hosti olisi se, jonka mukaan se määräytyy.
Mä teen meidän elämän vähän vauhdikkaammaksi tässä tuolla tuollaisia murmureita, niin mä vähän niitä taputtelen. Yes. No, tää on se Spanish Fortress. Hei, tästä löytyy armor plateja. Tähän oli jotain pudonnut tähän tielle. Explosive device ja jotain. Jos sattumalta osutteko. Mä en ainakaan nähnyt siinä mitään. Ja täältä löytyy sieniä, Death Stareja. Kaikilla kerättävällä on merkitystä esimerkiksi ruoan suhteen. Joo, ja niitä Death Stareja tarvittiin niille yksille tädeille siellä jossain. Tuleeko sieltä vihollisia? Sieltä tulee droneja. Joo, mä tulee parvi. Törmäsin tällaisiin murmureihin, niin mä ajattelin, että yritellä niitä, koska ne on aika inhottavia vihollisia. Vähän heikensä. Hyvä ole. Ja näistä droneista saa arvokasta luuttia. Nää kannattaa aina käydä haravoimassa. Hienoa. Joo, nämä murmurit on sillä inhottavia, koska ne on aika tehokkaita tappajia ja ne on pirun nopeita. Ne väistelee kaikki luoteja. Sitä ne on. Täällä on vielä yksi. Niin kuin näkyy, se havaitsi mut alle 2 sekunnin. Tää on tän ekstremen ikävä puoli ja nyt se jahtaa mua. Siitä saat. Hyvä oli. Mutta niin, mekö törmättiin jo espanjalaislinnoitukseen. Siellähän toi jo aika lähellä, joo. Ja oikeesti vaikka tää näyttää tyhmältä, että mä juoksen pystyssä, sitten vähän kumarassa, niin se vähentää oikeesti sun näkyvyyttä 50%, kun meet pikkasen kyydyssä se. Helpottaa elämää kummasti. Tuolla kuuluu puhetta, siellä on vihollisia. Ja viholliset, kun pistää tähtäimen tuohon päälle, niin pystyy merkkaamaan ne kirjaimin. Ja itse asiassa mun tekee mieli esitellä pikkasen yhtä ominaisuutta tässä. Tämä on ehkä vähän OP, kyllä vain. Synksotti on hauska varsinkin yksin kuppeilaille. Joo, eli synksotti tuosta päälle. Sitten otetaan scope ja merkataan L1:llä noi viholliset niin, että niihin tulee. No. Ei mennä millään osua nyt. Mä en saa nyt valittua tota äijää synksottiin. Onko sulta loppunut shotit? Mulla on 5. Yeah. Aika jännä. Onko tässä nyt joku tilapäinen häiriö? No, synksotti on kuitenkin semmoinen, että kaikki merkityt kohteet maksimissaan 3 per nuppi pystyy ampumaan ihan helposti. Mutta ei se nyt halua merkata noita. Mä kokeilen jostain toista, niin pistetään matalaksi. Ei kun nyt mä ammuin toisen vaan. Oli se sittenkin merkitty, mutta tuohon ei tullut semmoista kursoria sen päällä. Joo, tässä on välillä tollaisia bukeja, että... Että tosiaan niin kuin saattaa merkinnä tuolla. Joku näkee. Ja se oikeasti, jos yksi havaitsee, niin se huutaa siitä koko pataljoonalle ja sen jälkeen tulee kyyti. Mulla ei näköjään drone suostu lähteä liikkeelle. Lehmari, sum up home boy of study. Moro moro. Vasemmalla tornissa joku. Siellä on sniperi. Nostahan päätäs, niin saat. Kolmannen silmä. Ei oo hirveesti huijaa. Mä oon huono tähtäämään. Nyt se pää on siinä. Mut hälytys on päällä, voidaan ehkä vähän katsoa mistä täältä pääsee sisään.
Dronella pystyy käyttämään sekä pimeä näköä että lämpökatsetta, kun hän avaa ensin inventorista tai sieltä. Hieno, hieno kuten. Joo, ei, kun se oli tota noin, niin mä laitoin sync shotin päälle ja robotti hoi. No niin. Mut sync shotti on tosi, jos on paljon vihollisia, niin esimerkiksi neljän partilla pystyy maksimissaan 12kin pistämään samaan aikaan, että se jokaisella laukaisee yhtä aikaa kuin yksi aktivoi. Ja tämä on mun mielestä ehkä tämä tylsin ominaisuus tässä pelissä, eli kun base on tyhjennetty, täällä näkyy näitä laatikoita. Tää luuttaaminen vaan vie niin julmetun paljon aikaa. Mutta se on niin ihanaa, kun saa kauheasti tota kamaa. Ja nyt mä keräsin meille Inteli. Täälläkin on Inteli. Intelit menee koko tiimille, kunhan joku niistä ottaa kuva. Ja tässä on monesti, että tässä on kaksi vaihtoehtoa, että collect stash info. Mä otan tuon stash infon nyt bivuakin sijaan. Ja ootteko löytänyt lisää sekoavia lentäviä autoja? Joo, näkynen. Nyt on pysynyt poissa. Joo, mä kirjoitan, laitan arvosteluun kuvan siitä lentävästä autosta. Kyllä. Hetkinen, missäs tällainen? Äsken näkyi hetken aikaa toi markkeri, että minne piti mennä. Mitä tää tällä hetkellä haluaa, että me tehdään? Käy tuo ylhäällä avaamassa noin arkut. Mut mitä siinä lukee? Whitestone Farm niminen paikka. Niin kun niin se laittoi nyt sen Treasure Islandin. Onko se vielä sitä samaa tehtävää vai vaihdoinko mä sen pahimmassa? Ainakin meillä lukee kaikilla Treasure Island. Joo. Missä toi yksi arkku nyt? Tänne ylös, eiku on täällä yksi laatikko. Onko yhtä randomi fysiikat kuin Wildlandsissa? Ainakin lentäviä autojen puolesta kuulostaa ihan samalta. Mä en hirveästi muista enää siitä Wildlandsista, siitä on niin pitkä aika kuin mä se. Joo, siis toi lentävä auto, niin se oli ihan selkeä bugi, että ei se niinku, ei voi sanoa, että se oli fysiikkaa, vaan tota oli virhe, mutta niin. Sitten tässä taas noi moottoripyörien ajonvallinnus esimerkiksi, niin se on aika höttönen. Ja Mari kysyy, että onko tässä hieman sama meininki kuin Divisionassa. Tietynlaista luuttisuutterimeininkiä löytyy kyllä. Että... Kävittekö te jo keräämässä tämän vihjeen tältä tilyömiä? Tämän... Ei, mutta ajattelin, että jos toi Ellu menee hakemaan sen. Niin... No niin, tuuhan niin. Ootas, täällä on joku hienon näköinen laatikko. Kai täältä jotain uniikkia. No, skelkredittiä. Luutti täytyy kerätä pois. Kyllä täällä. Takaisin. Mutta ei sentään Nemo niin laajamittaisesti kuin Divisionassa, että rupeat purkamaan asiaa, otat niistä osia, siirrät ominaisuuksia toiseen, että se on pelkästään sitä romurautaa, mitä näistä otetaan. Et missä se vihje oli? Niin se on toi siellä sisällä. Joo. Niin eikä ole semmoista numero desimaali. Statsipellelyä niin kuin Divisionassa sentään. Vaillis, kun ajoi traktorin kaatuneen puun päälle ja läks tekee donitsia ja se kimpos taivaalle ja korkealle. Sitä toisesta ovesta. Aatos. Alas. Älä missä sinne ylös. Mä suomen, että siellä oli toinenkin ovi. Ja siellä. Niitä ne pitää ryömiä. Vai ihan makuilla mennä. Pystykö vaihtamaan mut FPS vai pelkkään kolmanteen persoonaan? Mun mielestä tää on aina
kolmannesta persoonasta, paitsi tähdätessä tietenkin. Tähdätessä voi valita sen, että näyttääkö se sivulta vai on loopin läpi. Joo, saatiin joku... Oikeita tattia kun painaa, niin se vaihtaa tuohon olaan yli kuvakulma. Tähän tässä. Joo, just näin. Mut sitten kuvakulma, tää on mun mielestä ärsyttävä ominaisuus, että se vaihtaa niinku vasemmalle oikealle tätä R1:stä. Jos sä törmäät vaikka seinään, niin se saattaa vaihtaa puolta. Mut siinä oli joku vihje, eli Reach Top of Lighthouse. Niin, lue se, että mitä se... Hirveätä koodikieltä te. Katsotaas. Mut yksi asia, mistä kyllä kerää negatiivista, tää valikoitten käyttö. Tää on niin älytön tässä pelissä. Viimeisen päälle hanurista, juu. Ootas. Onko se nyt tuolta objective boardista vai? Siitä tehtävän yhteydessä, niin siellä ne löytyy. Intelit. Katsotaas. Ja niin kuin näkyy tuolla tiettyjen tehtävien kohdalla lukee esimerkiksi 150 plus, 200 plus toi Gearscore. Vaikuttaa käytännössä siihen, kuin hyvin sä pärjäät. Pieniä bonuksia tulee, että majakkaan vaan ja lähettään sos, sanoi Rehmari. Eli... Paina sitä. Ja on se aktiivinen siitä. Eikö hetki nyt se, että sen pois päältä. Informeissa on sivittää. Sitä alemmasta. Unread Intels, no tietenkin joo, en mä näitä varmaan koskaan kattonut. Tässä paitsi tehtävässä se... niitä on pakko katsella, että ne... Katsotaan, jos siinä on... ratkaistuu ilman. Tuossa on jonkunlainen piraattikartta, eli siinä näkyy tie, ja onko tuossa joku linnoituksen kuva. Pitääkö siitä lähteä, niin kuin tuossa näkyy pohjoinen ilmansuunta, joten se on jossain idässä päin, mutta ensin pitää kulkea tuommoinen reittipisteen välinen matka. Tehän pystytte kai kans katsomaan näitä vihjeitä. Joo, ne löytyy kaikilla meillä tuolta. Joo. Hetkinen. We left to look for the treasure happening. The light holds, lighthouse holds more information. Majakalle pitäisi suunnata. Näkyykö täällä kartassa? Luulisi sitä niin iso maamerkki, kun majakka olisi piirretty tähän johonkin. No mä voin vinkkaista, että se on tuolla linnan huipulla. Ah. Spanish Fortress. Aika pieni. Tuolla ylhäällä. Joo. Mutta katsotaan, eli pohjoinen on tonne päin käytännössä tätä rantaviivaa kohti. Ja itäänpäin katsottaessa, niin objective complete tuli nyt. Locate the stone arch. It can be seen from the top of lighthouse, okei? Okay? Onko täällä tikkaat jossain? Ei, mutta sen näkee kyllä tästä tasanteeltakin. Okay, majakka yleensä jossain rannikon vieressä. Joo, totta. Vettähän tuossa on lähellä. Otas uusi suuntima, eli... Tässä on toi ihme masto. Eikö toi ollut kans siinä kartassa? Tai se mikä se Pirate Note olikaan. On kyllä hidasta, kun joutuu vaeltamaan uudestaan tän. Missä se oli? Et
tuossa mainitaan nyt Go vähän niin kuin nelosen näköinen, ei kun siinä on joku risteys. Täällä on nuoli. Mä en huomannut, että täällä on nuoli. Tarkoittaako toi nyt sitten majakkaa? Tuo eliminaattori kattoo. Kipien. Tuossa kato. Katson nuolen suuntaan. Aika jännä. Sä et ollut aikaisemmin huomannut tätä. En mä sitä nuolta ollut huomannut. Mä oon selvittänyt tämän tehtävän kyllä jo aikaisemmin. Katsotaas. Lähdetään tuonne. Hei, kun mä katson tuonne metsään, niin tää muuttuu tää tähtäin punaiseksi tuossa kohtaa, missä mulla on nyt tagi. Jos? Hetkinen, se häviää se merkki siitä, mutta... No, mutta jos ei sota sen nuolen päällä ja katsoo sinne päin, niin... Se on jossakuin... Tuolla näkyy auto. Mä laitan ton beaconin nyt tohon näkyviin. Tätä kiikarit käyttö, niin näkyis paremmin. Semmosetkin löytyis valikosta, joo. Voisko tuolla olla joku tommonen pensaitten kätkössä vaikka esimerkiksi luola tai vastaava, pitäis käydä katsomassa? Ei, kun se on toi kiviarkkaari tossa. Eikö se ollut se alta piti mennä siinä kartassa? Totta. Pohjois. Vaitos pohjoinen on tuolla. Tuossa menee toi tie, mikä oli mun mielestä piirretty myös siihen karttaan. Näkyykö siellä droneilla mitään ihmeellistä? Lähelle mä pääsen. Juhu. Tässä menee tie ja... Tässä on jonkunlainen kiintopiste nyt tästä. Joo, tuossa nuolen päällä täytyy seistä. Sanoiko se sulla, että fokus? Sano. Joo, fokus on. Locate the stone arch. No nyt se ilmoittaa objective completed. Reach the top of stone arch. No se on just mikä menee tässä puitten välissä. Eli ristot, joo, sitten lähdetään alas. Ja sehän tässä on Ghost Econille tyypillistä, että healthihan palautuu, mutta jos sä saat jonkun vamman, esimerkiksi jalka menee, niin sitten sun pitää käyttää ensiapulaukkuu. Että ensiapulaukku on loputon käyttää, ja tämmöistä putouksista voisi tulla jo vamma, mutta syringetarpeita tähän ei tarvitse tuhlata. Joo, syringeä tarvii vaan silloin. Oho, nyt mä melkein kuolin. No ei se mitään, se palautuu kyllä. No jos te selviitte, niin kyllä mäkin. Se oli kaksi pudotusta, joo. Mulla on melkoisia akrobaatteja. Vaikeustaso määrittää, kuinka nopeasti työ alkaa palautumaan ja skilleillä voi myös vaikuttaa. Ootas, oliko se nyt tää ylempi tie vai alempi? Tätä kannattaa mennä. Näkyykö sulla toi oranssi pallo tuolla? Näkyy vajan kilometrin päässä. Joo. Ja pelin alkuun on aina staminat ruvella, kun tää mäkeä alas liukuminen on vähän turhan. Sitäkin aukeaa passiiviperkki, jolla sitä kontrolloida. Tuolla taisi olla kyllä autokin. Ehkä semmoisen voisi ottaa. Ottakaa pois vaan mä.
Tuolla on toi kivisilta, mutta hetkinen, se on vähän ylempänä. Täällä on näköjään jäänyt keräämättä ammuksiakin. Vihollisia tuossa rannan. Näkyy. Valmiina jos on. Joo. Vähemmän tätä luutityyppiä. 3, 2. Meni jo. Just vähän yli. No. Okei, okay, Jyri, hoitin sen vähän tämmöisellä gangsterivaisemmalla tyylillä. Hyvin näkyy tähtäimen läpi, just kun auto tulee sieltä taustalta. Mutta otas, joku havaitsee. Hei, haluatko joku hypätä tonne? Anna tonne. Mä hyppään. No niin, anna mennä vaan. Mennä. Kopteri lähti. Ei se tullut meidän kimppu. Läpikulku matkalla, joo. Joku saattaa kuulla meidät. Laukaus kuultiin. No tuossa on pari mopo-tyyppi tässä ylempä. Ne on tuolla ihan ylhän. Ei tuosta taida päästä nousee. Täällä oli sellainen reitti. Pelkkää vuoristoa. Mä se on hyvä veto. Auto horjahti Emmille. Ja autoihin on turha odottaa mitään realismia. Ne on kuin kumista tehtyjä. Eikä kaadu koskaan. Hei, siinä on vihollinen. Ja siinä Juri teki fiksun liikkeen, eikä niin kuin näette, mopo räjähtää kovaa ja se olisi ollut kaikkien hengenmenoa aika varma. Ei, jos... Tuolle tuolla ylhäällä. Tapassa. Hyvä olla. Koska jotain Intelia, mä haluan sen. Ainoa harmi, että ei ole auton kyydistä kerää luutteja. Mut kaikki se kuitenkin poimii automaattisesti, jos ne ei ole laatikko. Jaa, siinä on joku parannettava tyyppi vai? Se oli näköjään kaveri, niin... No niin, nyt se kertoo meille jotain salaisuuksia. Musta on hauska, että ne jää tolleen aina poikkimaan tohon sitten. No need to be afraid. Any idea how to find this location? Thanks, appreciate it. No, me ammuttiin sua vahingossa miniganilla, mutta ei muuten tarvitse pelätä. Meitä pelkää viholliset ja ystävät. Arch. Tästä varmaan voi jo päätä kyydestä. Okei, okay, onko tässä nyt jotain? Siinä näkyy taas tuommoinen nuoli. Ja mitä se nyt ilmoittaa? Locate the next step. Tuolla näkyy... Joku, ei toi varmaan luola ole, mutta pitää pikkasen tähyillä, että se varmaan ilmoittaa sitten, että mikä on väärämpää. Tai sitten tuonne kartassa näkyy toi, mulla ainakin tuonne keltainen. Niin... Laita se markkeri, mulle ei näy sitä keltaista.
Mitäs meillä oli siis niinku seuraavaksi Ei, kun ohjeena? se oli vain toi, minkä toi siviili antoi tuossa vielä. Ei mitään, se ei ollut tämä. Katsotaas. Fokus. Siinä on jotain. Mä en tiedä mikä toi on, mutta tuolla fokuksellahan se menee. Reach to designated by stone arch arrow. Okei. Okay. Hei, tulee joku kopteri tai vastaava. Ei pääse suojaan, on pakko ampua. Se ampui tossa nätisti. No, vähän tukala paikka kiipeillä, mutta kääntästä. Uskaltaiskohan tosta mennä jo alas? Tää näyttää nyt vähän huolestuttavalta, mutta yritetään. Meneekö paremmin, jos ajatella autolla sinne? Tuolla näkyy kartalla vihollisen konvoi, siitä voi saada hyvää luuttia. Meni se suht kivuttomasti. No mä pääsin tällä autolla tänne alamäkeen ihan kivasti. Okei. Okay. Käyn katsomassa tuon seuraavan reittipisteen tuosta piraattien. Täällä löytyy laatikko. Onko se meidän määränpää jo kenties? Tonni skill-kredittejä. No ei tosiaankaan vielä. Investigate the cave. Mitäs se tarkoittaa? Se on tuossa alempana. Eipä. Eikö tässä on näitä vihjeitä? Stone tablet. Tähän tää nyt meinaa. Se on tässä. Uusi johtolanka. Koittakaa muistaa South East, eli Kaakoon Mokadik Heights nimisestä paikasta. Mokadik. Juu. Se on tuolla Wild Coast Providence, eli se on tuo viereinen alue tässä karta. Eli tuonne länteenpäin. Onko sulla nyt toi... Mikä tämäkin on kirjailu? Onko sulla A? Ei kun se on mun. Otan ton pois. Tossa on toi Mokadik Heights on tossa. Kuulostaa hauskalta nimeltä, mutta mennään vaan eteenpäin. Toki on vähän pitempi matka. Tuolla näkyy venekartalla, olisiko siitä päässyt jostain puikkelehtimaan. Se on kyllä tuolla rannan lähellä. Sillä pääsis aika lähelle tuonne, missä mun merkki on tuolla veneellä. Se on tuolla veeran alla sekin. Niin, mikäs toi täki, mikä teillä on tuossa vieressä? Onko se tarkkaampuja vai eikö mikä? Mikä? Eiku teillä on molemmilla toi sama klassi, niin mä mietin, mikä se on. Tarpsulta. Joo, mä rupesin nyt tuota sniputtelijaa tässä vielä kehittämään. Okay. Tässä on kyllä laskuvarjo, mutta mä en oikein luota siihen. Mä voin sanoa, että mä oon kokeillut, että ei toimi, kun hyppät kalliolta. No, ei ole sillä niin kauhean. Ihme, mä en menettänyt yhtään helptiä, mutta mä oon nyt täällä veneellä. Tosta pääsee suhta. Ehkä tuurillakin alas. No, tämä on kyllä jännittävää, että kun liukuu pyllymäkeen, niin siinä tulee kauhean hengästys. Voiko täältä hypätä tuonne veteen sillä, että... Kun
hyppynappi olisi olemassa, niin ehkä todennäköisesti. Mä en pysty tästä veneestä... Aikata. Guilty action. No se on tietysti, että vattalankku veteen sattuu, mutta vattalankku kivikalli on. Mihin sun ruumis hävis? Ei, mä tiedän, mä latailen täällä justiin. Okei. No, spawnaan meihin, mä lähden ajamaan tonne. Joo, mä tuun perässä sitten. Targetille päin. Don't mind me. Onks on tänne nopee vene? 4 kilometriä menee aika nopeasti. Oh, täällä on helikopteri, mä otan tällaisen, mä tuun tähän perässä. Oh yes. Kääntyy kyllä aika köpöisesti, mutta... Tää varo. Tuolla edessä meni joku 2 muutenkin venettä. Vai mitä noin on? Aaltoa sittenkin. Hyi, täällä on ihan hirveästi vihollisia nyt, kun tapettavaa. Tuossa meidän vieressäkin oli joku partio. Joo. Enköhän mä oikein spawnasin tosiaan. Mitään hajuakaan. Jossain aivan huitsin nevadassa. Yksi huono puoli tässä veneessä oli, että joskus törmättiin semmoiseen tyhjään vihollisen beissiin, kun tultiin veneellä pitkän matkan päästä. Ja sitten yhtäkkiä siinä meidän ympärillä oli 10 äijää spawnas siihen. Pelin latas ne niin hitaasti, ettei. Oli ikävä yllätys. Mä oon tehnyt sellaisen laskuvarjohyökkäyksen justiin yhteen tukikohtaan. Katsoin, että täällähän ei ole ketään. Ja sitten kun mä olin päässyt maahan, niin yhtäkkiä siellä olikin järjetön jengi. Joo, se on. Pitää jossain vaiheessa katsoa ne patch notit, mitä tähän laitettiin lisää. Tuossa olisi tuonne nopeampi vene tuossa oikein. Aa, napataan ehdottomasti mukaan, eihän tällä... Siinä on. Ja luuttia tietysti myös. Sunnuntai kalastajien vekaati. Tää vene loukset räjähti. Mielelläni ottaisin tästä helikopteri, mutta jostain syystä täällä on kauheasti vihollisia puolustamassa. Lippis. Tässä on joku interi. Missä se on? Mä hyppään kyytiin. Jaha. Sieltä tulee muuten kaasupohjausta. Nyt voi ajaa. Sieltä tulee UAV. Olisi kiva näyttää tietysti katsojille, mitä UAV havainnoista. Ei tämä käänny tämä vene tähän. Ei omaan kautta. Tää vaatis kyllä. Näitä venefysiikatkaan ei ole parasta ikinä. Ei sitä aina huomata, että... Meni jo sopivasti ohi. Tällä kenties joku voimalla lähellä, kun on näitä tuulimastoja. Äänet katos. Tai sitten tää oma tämmönen äänetön vene. No ei mullakaan kuulu veneestä. Mä oletan, että siellä ei jalkapallo hullu ja varmaan hirveästi oo, kun katsotte kuitenkin matsia, mutta Suomi-Armeenia 2-0. Totta kai tätä katsotaan mieluummin kuin jalkapallo. Mä oon paljon kiehtovampaa selvästi. Shark Bank Station. Tästä tuossa lukee
Reach camp in Whaler's Bay province, it's in Sea Cave. Mut parhaimmillaan nämä tehtävät on tämmösiä pitkiä monisäikeisiä. Ei selviä aina ihan hae sinne paikasta A ja vie se paikkaan B-tyylillä. Jyri ottaa osumaan siellä, kun näkyy energiapalkki viluu tyhjäksi ton. Joo. Tällä jo vähän lähempää. Ei kun mä innostuin vähän tyhjentämään yhtä beissiä täällä näin, kun mä haluun tuon helikopterin täältä. Mä pääsen sinne lähemmäs. Vähän sillain niinku turhan päivässä. No. Mä en tiedä, onko se ihan tämä se oikein. Tää on ainakin yksi niistä markkereista, mitä tässä... Katsotaan jo. On, mitä se... Kannattaisiko vielä olla? Missä siellä on vihuja? Tuolla on joku info-juttu. Tässä on kyllä kaksi muutakin kysymysmerkkiä tässä lähellä, että se voi olla joku muukin näistä. Kenet kuuluu askeleita? Tossa on ainakin yksi vihollinen. Eikö sehän South East? Ei se tällä puolella, se on toisella puolella tätä board. Me ollaan, se pitää mennä tuonne mannerta päin tuonne sisämaahan. Täällä on South West, ollaan... mistä me nyt on. Sharkbank, joo. Tuolla on behemottikin matkan varrella. Olisiko se tuo sitten? Tuossa on tämä iso paikka. Tuo on South East. Wild Coast. Hetkinen. Right Yard. Ootas, mikä tässä lukee? No siinä lukee Wild Coast, Right Yard jo. Toi on selkeästi meidän määränpää. Pääsekö ne? Sulla on se jo nähtynä se paikka. Ei oo. En mä tiedä. Siinä en mä tiedä, onko se. Siinä on sitten muita kyllä. Pitäisikö meidän lähteä tuosta maata pitkin menemään? Siinä vaan kun zoomas lähemmäksi, niin näkyy se paikan nimi. No. Että ei mulla ole valmiiksi niitä näkyvissä. No mennään sinne. No se jossain siellä se on. On tässä joku pikku joki, jos päästetään tänne. Katsotaan joo. On sanottu jokinen. Vieläkö sulla on juuri se kopteri? Ei, mä kuolin sinne. Mä spoonasin tähän teidän viereen. Tää on tää nopeampaa. Tää on aika hankalaa. Uudella esiintyminen on aina nopeampi ratkaisu. Voi ei tästä kyllä... Skrantaut. Mennään, koitetaan päästä ylös jollain keinolla. Mutta mitä, että mokkadikkiä etsitään? Edelleen, joo. Ei tää tuntuu liian jyrkältä kiivetä. Kaikelliseksi joku havaitsee. Mistä ja kuka? Mutta siellä on vihollisen kopteri taas. Ei se varmaan ei nähä. Joo, ei se lentää liian korkealla. Mulla on tuolla yksi piivuakki, niin mä voisin sinne zoomailla, niin tulkaa perässä. Joo, pistää. Tässä on se kätevä, että jos yksi menee leiritulelle, niin muut vois paunata sinne. Mä voin tilata meille helikopterin tähän sitten. Se olisi nyt kätevä kulkupeli. Tuosta pääsi ylös, mutta se on väärällä puolella. Eikä se kopteri on nopeampi. No niin, spawnailkaa muuhun. Ok. Mä täällä rupean virittelemään telttaa. Täällä olisi nyt hyvät makkarat tarjolla. Lataillaan. Älä syö kaikki. En voi luvata mitään. Tähän mä muuta tekisin tässä samalla. Mä voisin tuhoilla vähän noita mun vanhoja varusteita.
kirjaimellisesti synnyin nuotiosta. Phoenix. Mä laitan tohon accept, mutta ei kun... Ei mitään. Nämä animaatiot pystyy muuten ohittamaan ympyräpohjaan vaan, niin se ei enää pöllytä. Leirinuoti on sittenkin tärkeä tältä craft-valikosta. Mä en äsken sitä näyttänyt, mutta jos jotain puuttuu, niin tuosta vaan raaka-aineita ja kaikkea mitä on luonnosta kerännyt, niin voi vaikka syringejä tuosta granaatteja, miinoja pistää itselleen. Ah, mulla ei ole metallpartseja enää. No ilman, koska mä en saa tehtyä miinoja. Harmi homma. Joo, ne on hupaa kamaa varsinkin siinä vaiheessa, kun rupeaa aseita päivittämään. No, ei paha mitään. Ja semmoinen huomio myös, että vaikka ne on periaatteessa ajoneuvoja varten noi miinat, niin ne toimii samalla tavalla kuin jalkaväkimiinat. No, telamiina, polkumiina. Kaikki ne saa kuitenkin porapatruunaa räjäytetty. Oletteko valmiita? Laitan takas tuohon mun sharpshooteriin. No niin, eli Pertta on siellä, kopteri on tilattu. Pertaksi. Kuka haluaa kuskata? Voin koittaa lentää. Kuka on kaikkein epätodennäköisin crashaaja? No mä kaadun jo tuossa mäessä, että en ehkä. Hetkinen, mikäs, onks tää joku peissi vai? Joo, ei sitä mä oo se oikein. Katsotaan joku toi. Mitä me tiettiin, siis se oli joku Pirate Camp. Joo. South East Otis. Missä se nyt oli se? Mokkadikki. Niin. Se on toi vuori tossa. Tosiaan. Tää oli ensimmäinen kiintopiste kyllä. Et... Tuolta tulee muuten vihollisen kopteri. On väärällä puolella, mä en näe sitä. Ja missä se lentää? Tuolla. Se alapuolella. Mä, eiku tuolla se menee. Ei tässä ole asetta, joo. No ei se mitään. Mutta niin, näkyykö mitään? Siinä lukee heights, eli jotain korkeata kohtaa ilmeisesti. Ei se on vaan tuon vuoren nimi, toi Mokkadik Heights. Anna sitten. South East. Mä en tässä katso ottaa noita tuosta, mitä on tuossa lähempänä sitten. Tää on yksi kysymysmerkki, joo. Tän lähemmäksi ei pysty zoomata, mutta käydään kattoo se V, mitä siellä on. Vähän herkkä ohjattavuus. Tähän alemmaksi. Tuolla menee vihollisen partioon. Ai saa... mun drone meni propelli. No niin. Taitava. Mä en ole ennen kokeillut. Ai kato mulla kans. Onnistuu se näköjään tuolla. Sillä olisi pystynyt spottaa näiden paikkojen nimet, jos nähnyt. Ah,
No, mutta menee lähemmäs vaan siihen laskeutuu, niin kun on siinä melkein maan tasalla, niin päätös. Vaikka kävellään sinne. Voidaan samalla tappaa pari vihollista. Joo. Paitsi, että nyt mä painoin väärään suuntaan siitä kopterista. Joo. No, ei jumankaan. Ota sitä vaan kovasti. Otan. Nyt se melkein murras, mutta se kopteri. Tuolla tulee lisää porukkaa. Se meni nopeasti. Huus vielä kuollessaankin. Hostile hit. It but not killed. Loser, loser. Spider. Mulla on täällä uutta varustetta tullut. En halua vaihtaa vielä tätä magnumia pois. Jossain villisika huusi. Täällä näkyy arkku, mutta on myös collectible. Hetkinen, mitäs tuon arkun luokse mennään? Tääkö tästä taas ryömiä? Näköjään. Ei siellä ollut skelkredittejä. Ei edistänyt tehtävää. Jahas. Se oli lähitaistelutappo se. Ne on oikeesti näyttäviä. Lähitaistelutapat, ne on kyllä tosi ihania. Joo, ja se ei haittaa, että vaikka olisi kaverin nenä edessä, niin sen pystyy silti helposti yhdellä napilla tekemään. Tuossa näkyy toi silmän kuva, mutta onko se vaan, että vai liittyykö se tähän tehtävään, pitääkö tähystä? Joo, se silmä, joka otetaan käteen. Otas, pääseekö tätä mistään katolla? No, kiipeän. Ei täällä ole mitään, minkä päälle kiivetä, vai ellei tästä sitten. Ei. Voisi katon niitä johtolankoja vielä. Täällä ei säikytä jotain tollasia, mitä noin onkaan näin tollaset pikkumönkijät. Vehemottajakin on kuitenkin saatu tapettua. Joo. Se lähti uimaan. Sit her piece. Siellä räjät. Eli it's in the sea cave, west of Lookout Head. On se toinen vihje tähän southeast of Mokadic Heights. Eli länteen Lookout Heightsista. Katsotaan missä niiden kiintopiste on. Oi oi, siellä on drone. Joo, me ollaan tässä nyt ammuskeltu Kirain kanssa jo jonkin aikaa. Oi jumala. Mulla ei oo mitään pikavalinnassa, millä mä saisin. Ei tarvitse. Mä oon nimittäin aika nopeasti raato, jos tommonen pääsee ampumaan. Oi, mä oon omas. Sen takia me pelataankin täällä vaupa. Valmiina keräämänä ostan sut ihan just ylös. Tämä sai hienot Oaklin uudet tumput. Noni.
Nämä pusikot, jos sä oot kaatunut oikein pahasti pusikon alle, niin se herättäminen ei vaan onnistu. Sitten olla suora näkyy. Mitäs tuolla räjähtelee? Oliko sillä toinenkin drone? Kaksi oli joo. Kaksi oli tapettu. Tuolla toi toinen. Lentsikko. Hyvä huomio. En tiedä, tuleeko sitä normivaikosta siellä joku äänimerkki, mutta tässä ainakaan ei kuulu mitään. Se vaan tulee näkyviin tuonne karttaan. Vaara ohi. Kattelen tuota karttaa, eli missä se nyt on se toinen kiintopiste. Tossa, eiku, ei oo. Lookout Head, missä se pestä nyt oli tässä kartalla? Eri provinssissa. Tässä on Lookout Peak, mutta onko se iso nimi vai pieni nimi? Tossa on Lookout Peak, nyt se näkyy. Ei kun headhän se piti olla, oi helkkari. Amazonin kuljetus. Mitenpä nyt huomaa sitä? Eiks peak oo niinku huippu? Ja sitten head on periaatteessa sama, mutta voisiko se olla, että se on toi lookout peak? Ei, kun head tarkoittaa yleensä jotain rannikolla olevaa. Miten mä nyt bongaan sitä? Tässä on kolme zoomitasoa, mistä näitä pystyy katsomaan. No siis, olipas nyt missä täällä on. Täällä on Avalanche Peak. Kun lähinnä mä ajattelin, että jos se on länteenpäin tuosta Lookout Headistä, niin se pitäisi olla niinku periaatteessa itään tästä Mokadic Heightsista. Se olisi niin kuin niiden leikkauspisteessä, mutta mä merkkaan Lookout Headin tuonne oman karttaani. Okay. Eikö se näy nyt? Teena tuolla. Ah, no siinä. Ei sitä vaan huomannut. Katoin vaan vielä väärältä puolelta. Mutta missä se leikkauspiste nyt sitten olisi? Siis tässä on kaksi paikkaa, mitkä meidän pitää löytää. Niin joo, siinä on noita Sipherin paloja pitää löytää. Yhteensä kolme, kun niitä on yksi, kun meillä on tähän mennessä. Joo. No sitten. Yritetään nyt, kun ollaan tässä lähempänä, niin etsiä kuitenkin se ensimmäinen. Tuossa on toi leiri, mutta tuossa on kysymysmerkki. Pitäisikö se käydä katsomassa? Laitoin piikkoni siihen. Kopteri lentää.
Bacon. Saadaan vähän actionia. Asuin koski. No niin. Joo, lähdetäänkö ajeleen sitten tonne, otetaan tosta toi, missä on kunnon tykki. Sopii mainiosti. Mä menen nyt tonne Gunneriksi. Aivona kill. No. Tuuksään kerää kyyti. Ottakaa mut sitä matkaa varmaan, mä oon menossa täällä. Noin tarkkakuuloisia kavereita, kyllä noin viholliset kuuli heti, kun tuohon tarvitsen ilikonilla räimi menee. Tuosta se joku polku. Vasemmalla. Joo, mä vaan ajan tuosta kirjain lähellä. Mistä snappäimistä hän sai ajovalot? Tää ei näytä nyt. No. Ne on hajonnut jo. Ei tässä mitään paloja tarvii. Joo, mä... Where we are going, we don't need no lights. Tai roads niinku paluu tulevaisuuteen, mut... Täältä ei... pääse mihinkään. Vai onnistuisiko tästäkin pienet kiipeilyt? Kyllähän tällä autolla noustaan vaikka minkälaista mäkeä. Juman kautta, kun tää ohjattavuus on näin hanurista ja mä en mikään kuski ole. Lisää vuoren seinämää. Tuolla menee tie. Ja vihollisia. Ah. Paska jää kiinni siihen. Ampukaa vaan. Box. Otetaan nyt siihen loottia kerran tipahti. Päästäänkö tästä jalalla helpommin? Jos mä katon karttaa. Missä se on? Tuolla 300 metriä tohon suuntaan. No niin, taidettiin mennä jo pikkasen ohi. Tuossa oli vielä lisää vihollisia. Ja vielä lisää. Ja sinne jäi violettia luuttia. Yes. Ai siellä joku lähtee karkuun, toi se rahamies. Osui. Oikeilla on valuuttaa mukana, niin karkaa aina tosi väärä suunta, mutta oho, siellähän tulee konvoi. Se menee just tuohon tielle. Tuleeko se tähän tielle, mikä tässä? Vai meneekö se suora? Tuo tulee taas kopteri. Joo, se tulee, mutta silloin on aika pitkä matka. Se tulee tuolta pohjoisesta päin. Taas se kopteri tulee sieltä. Oletteko te jo saanut sen trofin, että tuolla synkshot-dronella niin nirhaa ton konvoin kuski? En ole varma. Minkä nimi edes? En mä muista. Joku hassu se oli kuitenkin. No, odotetaanko hetki konvoita? Joo. Odotellaan vaan, mä oon täällä minikanin kyydissä. Ei kun tossahan aarrearkku. Mä menen hakee. Se vaihtoi suunta, se lähti tonne eteen. Ei kun lähti sen. Mennään tohon seuraavalle tielle, ei tää ihan hyvin.
Mä sain uudet puutsit. Ei, nyt se käänti taas. Stabiilikin loppu. Two legs, buddy. Se on pysähtynyt tuon. Toinen auto tulee tältä sivusta. Niin, josti se oikein jäi. Ja se olikin tapettu jo se kuski. Joo. On siellä yksi vihollinen. Siitä olisi nyt se sniperilla helppo trofi. Kuski matalaksi. Eikö se on väärä suunta? Joo. Lähti pakko. Onpa hankalaa laukaus näin kauas. Onko toi vihollinen? Tässä on vähän kuin tää joku vaan viis. Ei se nyt halua tuhoutua. Tai... Tuolla pyörii Jyri täällä mun ruudussa. Samalla lailla kuin tuo auto. Aikamoiset kiepit tuli. No, napataan samalla tästä. Pyöritkö sä rekkaat? Pitäisikö meidän lähteä takas tonne Aalle? Joo, mennään. Tää on justiin muuten riesa tässä näin, että kun koko ajan tulee jotain tällaista sivuaktiviteettia, niin ei tule tuota varsinaista tehtävää suoritettu. Ei, saadaanko me tuolta jotain lootia kuitenkin, kun sinne jää edelleen toi merkki. Jäi. Tässä on vähän tällainen maastokelpoisemman ajoneuvon näköinen finpain, että jos tuolla pääsee vaikka... No, siellä on violettia luuttia. Niin, siinähän se konvoi on. Tuohon 12 pykälää paremmat kengät. No, tää reissu kannatti. Joo, vaikka vähän tuli kiertotietä, niin... Mitä ihmettä tää tähän autoon? Mä haluan ne luotit enkä kuskin paikkaan. No niin, Assault Rifle Parts. Hienoa. Ja tuolla olisi taas auto. Pikkasen kauemmaksi vetäisi taas meitä. Tuut sä? No. Lähdetäänkö myös suorittamaan tota? Mennään. Shotgun. Ei ollutkaan. Nyt on ainakin kunnon auto, millä mennään. Tää ainakin, paitsi että mä sain damagea tosta törmäyksestä. Tässä on tää sama vuoren seinämä, mutta päästäänkö me ylös tästä hittovia? Onko tuolla oikeammalla jotain? Jos ei muuta, niin voidaan tietysti sitten tota... Tossa on tuo leiri tossa mäen päällä, mihin voi se niinku... Jos ei muuta, teleportata. Niin pystyykö siihen teleporttaamaan? Kyllä, sehän pystyy. Nonne, hieno. Tällä laiska. Otetaan helppo reitti jo.
Näin Tämä on sen niin vuori tyypillinen oli helsinkiläinen, ylitse. että jos vaihtoehtona on kävellä 500 metriä tai mennä se ratikalla, niin aina ratikka. Ja 3-0. Teemu Pukki 2 maalia. Kaverikin tuulettaa siellä, että Pukki, eiköhän se ole siinä tää peli. Niin vois. Pystyykö täällä nyt craftaamaan mitään ihmeellistä? Pari miinaa. Valmis. Niin kuin pitkä matka tuosta nyt sitten oli ilipasta tuonne. Missä se Kiden, mihin se meidän kopteri on tuolla? Oliko täällä ratikka? Tässä on kuin 100 metriä matka. Jos mä nyt tällä kertaa romuttaisin tuota kopteria, mä käyn hakemassa sen, niin juoskaa perille, vaan mä tuon sen. Avitelijat. Tää on se oikein. Eikä sit oikeesti tuu kopterilla tähän. Joo, jos se jatkuu vielä, kato, niin päästään nopeammin perin. Paitsi, että tää laskeutuminen ei oo. Hei, juman kautta! No mä paljastin vihollispartion sieltä, se oli. Ne kuuli ton mekkala. Mulla on väärinpäin noin eteen ja taaksepäin lentämiset. Mut oliks täällä mitään? Niin siellä on arkku. Joo, tässä on tää vihje seuraavalle. Scale-kredittejä ja... Juklu. Nyt sitten sinne... Lookout headille. Tää on havihuu. Oho. Karoitteko te jo kiintopisteen? Mulla on niin kiva tappaa täällä vihollisia just niin. Ennen malta. Paitsi tonne jäi vähän luuttia. Kyllähän nyt sattuu liikkumaan just sillä. Kopteri tullut. Niitä on kyllä tullut. Se on tarpeeksi iso maali, että mäkin osun. On kyllä heikkoja. Löytä muutama sniperin kuten. Ohjoi, se nyt tippu keltaista. Hei, ja tuolla on näköjään uusi huppari. Mikä ampuu? Ai ai, sniperi, varokaa siellä ylhäällä. Mä oon pahasti loukkaantunut. Mulle tuli sinne keltainen näköjään asekki vielä. Täällä on nyt niin paljon kerättävää, kuulkaa pojat, että me jäädään tänne pitkäksi aikaa. Kuoliko se? Sinistä vaan täällä, ei mulla mitään. Tää on niin nähty. Sataisen jälkeen. Oliko mulla 102, kun tuli ensimmäinen keltainen? No, mulla taisi olla yli 120 siinä kohtaa. Paint. Mitä tossa on? Niitä kyllä putoileekin ihan sillä lähes jatkuvasti. Ah, siellä on. Paint. Mutta nyt täytyy käydä keräämässä toi keltainen ennen kuin tää peli tilttaa. Sieltä tuli keltainen MK17.
matkalla on taas joku kapsäkki. Katso, nyt pääsee jonnekin kiipeämään. Jumman tuikkeli. Mitäs kalaverkko? Arkku täynnä. Ei, tuonne ei pääse. Siellä on keltainen juttu ja mä en pääse nouseen sinne. Missä se helikopteri on? Lentäkää mut tuonne ylös. Arvaat se on puskassa rikki. Mä pääseekö auton päältä kiipeämään? Tai en tiedä, voiko autoon kiipetä. Tarpeeksi iso auto. Mä käyn kattomassa. Tässä on joku kaara, mutta... Kokeilitko sä tästäkin jo? Ei täällä. Pitää täällä kiivetä asunto. Auton päälle. Missä kohtaa se on? Tää on tuolla... Ettekö tän SL on yksi tommonen... No. Se on henkilökohtainen. Nää, mulla on violettia kans tuon pään. Ei tullu mitään. Jos laittaa kaksi autoa päällekkäin. Kyllä sekin tässä varmaan onnistuisi. Ei, tää on liian matala. Tämä on niinku ainut, mistä pääsisi lähelle, mutta ei tästä kyllä kiitä. Niin se on se tarkka ampuja, joka lasautti mua tuolta. Joo. Nyt mä juman kautta käyn etsimässä jostain helikopterin tai kuorma-auto. Keltaisia ei jätetä tonne lojumaan. Aina on pystynyt nousemaan. Spawnat tuonne leiriin ja sit sieltä takaisin. Joo. Mä voisin tehdä kyllä sen oikeastaan. Niin... Mä tuun, älkää kadotko minnekään. Noi, spooni. Siellä on varmasti se pelin paras ase just siellä. Todennäköisesti joo. No, tässä ehtii sopivasti vähän. Jalla horni. Ikinä en saanut sitä asetta, vaikka pelasin kymmeniä raideja. Ah joo, mä sain, kun se, mikä se oli se vaeltava kauppamies, niin se myi jalla horneja joku kerta. Rusu Maria morjastaa ja sanoi, että onko sitä polttergeista autoa näkynyt, että huhujen mukaan se täällä metsissä vieläkin vaeltaa, mutta ei ole näkynyt. Ootteko te vielä siellä kytiksellä? Tässä on. Ja se vaihtaa LMG:hen pitkästä aikaa ja tuohon tuo. Mä tosta ja vielä varaa osat kiinni, kun on uudet asse. Hei, täällähän on tekstichattikin. Ootteko huomannut? Jumala. Tämä on monipuolinen peli. Enpä ajatella. Ne, jotka kiinnostaa nämä aseiden craftaamiset, niin tota... Aina kun tää saa... Kun painaa pohjassa, niin saatun tekstit set. Joo, sori, keskäytin sun selityksä noin. Joo, ei mitään, että kun noi kaikki asennusat saa avattua, niin sitten skillipointeilla saa... No niin, pääset se kyllä. Seuraavan levelin, niitä on kolme per parusta. Otas... Pitäis pystyä tästä kyllä, mutta... Mä hyppään tohon kirain viereen, siinä on... Noni. Nyt varovasti. Oi. Tää vähän ylempää. Nostaa tarpeeksi ylös ja mennään laskuvarjolla. Meinaatko osua? No se on tietysti semmoinen riski. Toinen on se, että menee tarpeeksi ylös ja tulee ilman laskuvarjoa. Paljon tarkempi. Rosemary kysyy, että onko tässä äänenvaimentimia aseissa, että oletuksena useimmissa on.
Mutta esimerkiksi joku KK tai haulikko, niin ei ole välttämättä. Kuinka lähelle tuota päästään? Vähän pitää eteenpäin mennä. Taisi ollut helpompi, kuin jos mä olisin ollut kuskina, kun teillä on siellä luuttia, mutta mä taas on se hasardikuski. Niin se... No niin, hieno hyppy. Hieno. Kato, keltainen kypärä. Tää kopterikin jäi tähän sopivasti, niin voitte hypätä takaisin. Joo, kyllä katsotaan tarkkuuslentämistä tuollainen. Pari kertaa vaikka erottajalle, jos tarpeen tulee. Et ainoa huono puoli Silencerissä, että onko se 20% vähemmän damagea, että silloin kun toiminta on päällä, niin ruuvataan irti vaan ja käydään päälle. Joo, paitsi että mä ammun aina päähän, niin ei, se on ihan sama, että pääosumasta kuolee kuitenkin. Ja ne, jotka tuli vasta paikalle, niin tämä erikoinen operaatio siitä, että tässä oli sniperi katolla ja se pudotti luuttia. Ja sinne oli pakko päästä. Mitäs meillä oli seuraava? Meillä oli se toinen. Se oli se. Täytyy käydä hakea vielä joku. Missäs päin? Sea Cave. Merivuola. Vieläkö se on se ydinmerkki siellä? Ei näe. Se oli jossain tässä. Lookout heri, joo. Tuolla. Mä voin poistaa omani, kun toi Irai laittoi näköjään sen. Kato joo. Näin. Näin pitkällä. Nyt tässä ei ole enää näkynyt päivityksen jälkeen sitä bugiakaan, että jos kävit esimerkiksi täällä varustepalikossa pyörähtämässä, niin hyvin usein kuski matkusti sen jälkeen kopteri edellä tai matkustajat myös. Nämä maailman hitaimpia nämä kopterit. Nyt on, mä näen, että kuski ja joku muu on tuolla ulkona. Aha. Se on mulla viukupaskalla selvästi tuolla helikopterin perässä. Ja kuski lentää 3 metriä helikopterin etupuolella. Nyt ollaan sen B:n yläpuolella. Joo, mutta se oli bestiin siitä, eikö se ollut se? Meriluolassa länteen Lookout Headistä. No niin, mulla oli noin. Eli käy nyt sitten luolaa etsimään sieltä jostain vesirajasta. No nyt pysyis tää kopteri ehnä kerran laskeltas. Joo, ja otetaan tosta noin tota, tos on veneitä, niin... Onpa tossa toinen kopteri, josta en mokaa tähän. Ja no kato, ja täällä on luutilaatikoitakin. Kato joo. Vihuja on tossa. Luut. Ja ne, jotka ihmettelee sitä koirahaukuntaa, jotka kuuluu täältä mun taloudesta, niin naapuri on myöhässä töistä, yleensä se tulee 9 aikaa, mutta kello on nyt jo. Tulee vähän yli. Paljon paremmat liivit. Nyt on supporttia. Tämäkin jos on päivityksessä korjata, että kun luuttilaatikko 1 avaa, niin se kanssa jää auki, niin jokainen saa ottaa omaansa siitä. No. Miksi joku haluaisi haulikkoon pienemmän makasiin? Kummallisia mielihaluja tässä pelissä. Hei, mistä? Ai. Ja niin kuin näkyy, luodit menee ihan kovasti läpi. Vielä tuolla on joku. No ja apujoukko ehti tuu. Hoitakaa te, mä menen luuttaamaan nää laatikotilalle. Hyvä olla.
Oman porukan vanhemmulla on oikeus. Osuin johonkin ukko. Taisi olla vampu. Aivan sikana skellikredittejä. Kohta täytyy käydä ostaa taas jotain. Uutta vaatetta ostaa. Jäi tuonne ylös, hän jäi. Tää violettia kerättävä. Eiku missä se? Minkin boots. USB Tactical. Niin, tuonne veneellä ilmeisesti seuraavana. Pääseekö tästä maitsen nopeen? Nää. Jos ei se nyt ihan soutu vene on, niin kyllä sillä varmaan pääsee paljon. Olisi tässä tää kopterikin tietysti. Siellä päässyt luutti hulluus iskemään, sanoo Pirata Finn. No, kyllä piraatin luulisi tietävän, että... Tilaisuus kun annetaan, niin siellä on luutakaan. Varsinkin. Mut se tuntuu siltä, että ryöstetään nyt kollegalta, kun ollaan menossa piraattien luuttia hamstaamaan. Paitsi, että mä onnistuin hyppäämään jonkin laiturin ja veneen väliin. Ota kirjaa vaikka se eteenpäin, kiitos. Mistä tuonne nyt pääsee? Keulassa on vielä tilaa. Jee, paras paikka. Tää on tää nopein vene, mikä löytyy tästä pelistä. Ainakin, mikä on nää. Hienoja tulikärpäsiä tossa oikealla. Kun jouluvalo kokoelma. Siinä on luola. Aivan siis, miten noin täsmä osumaisen sijainnin kanssa. Ihan loistava. No, se oli tässä kysymysmerkki ainut, ne ei ollut kovin vaikea. Luolassa ei... Kovin usein käyty, mutta voisiko tää olla jo... Vai mihin niitä sirpaleita käytetään? Eikö tää on varmaan se kolmas sirpale, olisiko? Kolmas, joo. Mitäs siinä nyt tulee? Pitää katsoa taas se intely sieltä tehtävä. Huulipuna. Itse kun mä en kerennyt painaa, tossa on... Aina kun löytyy uusi johtolanka, niin... Päristä voisi hypätä suoraan. Anni, ne on näitä... Niin kirjeeseen niitä... Kädästä johtolangoista oli nyt... Tossa on noi kaikki palaset jollain tavalla liittyen. Toisiinsa. UAV tulee. Ei kun meni ohi jo. Mistä ne luolaa varmaan? Luolassa ollaan suorassa. Ne suojassa. Ja kun lukiks siinä jo joku vihje? Use the intel to find the cave. It can be found in the Aurea archipelago. Joo, se on niinku jossain saarella, mikä on sellainen niinku kauhean kivasti kerrottu, että... Oi jostas. Vähän sellainen niinku KVG-vastaus, että ne... Että missä se Aurea? Se on siellä saarilla. Joo, mä laitoin vaikuston tehtävän pois päältä. Mene etelään. Bones Coastista. Onko se niminen paikka olemassa? Bones Coast. Luurannikko. Bonusrannikko. Mistä sä katoit? Mä tulkitsen tätä karttaa. Lukee sitä piraattikarttaa silleen.
Until you reach. Mikä merkki tuo? Ancient tuo. Southbound Shrine, Coast East River, Ancient. Ja Stone Tabletissa lukee Key. Mä merkkasin Bowl's Coastin tonne karttaan. Joo. Eli etelään siitä rannikkoa pitkin, kunnes löydät Ancient muinaisen Village. Joen. Vai River, vai mitä tuossa kolmannessa palassa lukee? Se on tuossa jossain kirjeessä oli se, että se on Village, eli kylä. Voi astas. Symboli. Tästä muista puoliakaan, vaikka mä tykkään lukemisesta. Mene itään. Itään Venä... jokea pitkin. Ja sen eteläpuolella pääset. Tää on nyt aivan, mä oon muutenkin huono suunnista, niin tää on nyt, mä koitan tässä tulkitaan. Tämän takia tämä on mun mielestä just hauska, että kun tässä täytyy tosiaan niin kuin itse lukea sitä karttaa ja sen perusteella sitten, tai ei karttaa, vaan niitä ohjeita ja sitten tuolta pelin kartasta käydä katsomassa, että niin missä täällä nyt onkaan tuollaisia paikkoja ja sitten mettästä tai just niin kuin jotain muinaista kylää ja muinaista pyhäkköä ja, tai mikä shrine siis jotain. On niin, ensin shrine on tuossa jaara. Sitten seuraa kartta, eli sitten pitää, sitten ollaan tässä kartan kuvassa. Eli no lähdetään varmaan joka sinne Bones Coastin. Joo. Tuolla oli... Niin pitkä matka, että kansi mennä helikopterilla 3,6 kilometriä. Aa, okei. Okay. Me voidaan spawnata siihen johonkin lähemmäs. Mä voin näyttää, missä mulla on noita... Mulla on tota... On. Mulla on tuo B. Tossa on mulla. Joo, mulla on tuolla C:ssä, et kumpi vaan. Mennään sinne B. Okay. No me. Mä tuun perästä, spawnatkaa vaan. Ja sulla kun ei ollut tuota pivuakkia. Ei tossa on lähelläkään mitään. Okei. Okay. Mä tässä huvittelen odotella tätä vihollisen kopteria. Mä oon täällä jo. Saa tulla leiri mun ruoteolle, mä täällä. Rupeen keittelemään kahvia. Avua. Ai se lähti karkuun. No kiipannu kahvit pystyy. Enää ylläkään noin kauas. No nyt se putos. Mulla menee vähän kauemmilla alat. Mulla on katso toi PlayStation 4 Pro, niin... Täälläpä ollaan. Odotetaanko me tosta kopteri vai... Jalkaisin kopteri on varmaan ihan kätsöinen. Tuolla oli semmoinen paikka kuin Lake Paradise. Se on kuitenkin sen lähellä. Heritään tälle nyt hatusta, kun... Kyllä sen kopterin toimittaa. Tossahan se on vuoren päällä. Kiva. No, pääseekö tosta ylös jotenkin? Tuolla taitaa olla jonkinnäköinen reitti.
No, Suomen posti. On hankalimpaa mahdolliseen paikkaan. Se on sieltä oikein kautta. Hyvä päivä. Niitä olisi vielä pitänyt odottaa siihen, että me ollaan siellä määrän päässä ja sitten vasta ruveta tuomaan tuota helikopteria, niin tännekö tämä piti toimittaa. Mä lennän, kun Ellu on rikkonut jo muutaman kopterin. Joo, mä en viitti enää rumentaa tilasta. Joo, täs... missäs pääsee Ghosti nyt on? Eikö se ole toi vesi tuossa vieressä, niin kumpaan suuntaan sitä nyt piti mennä. Mennä tuonne länteen ensin ja sitten kun ollaan meren päällä, niin etelään siitä ja minne meidän piti mennä sitten. Laitan tuon kysymysmerkin, eli A-markkeri on nyt se siinä joo, lähellä se B:llä. niin, etelään nyt, kunnes tullaan johonkin, oliko se toi muinainen kylä ja sitten jokea pitkin itää ja... Ancient Harbor. Aika leveä joki, jos se on tää tässä länsipuolella. Ei kun idässä, kun sanoit. Itään päin. Sisämaahan siis, joo. Mä katon vähän karttaa. Tässä menee joki tonne sisämaahan. Tässä on tän Petrel Islandin vieressä on tää. Mut siellä ei näy kyllä... Se on niin laakea alue, ettei siellä kyllä ole tää luolaa oo. Mitä ne ohjeet siis sano? Etelään Bones Coastia, kunnes tullaan kylälle ja sitten jokea pitkin itään, kunnes tullaan muinaiselle, mikä, Shrineille. Shrine eli semmonen lähdekö sen vai? Shrine on siis joku alttari. Alttari tai... Niin. Eiku joo. Tässä on kuitenkin no, niin, tää... Aalle päin. Joo. Just tää joki menee tässä. Murmureja tulee vastaan. Murmur Patrol Area, joo. Drone Area. Tässä on muutama kysymysmerkki. Samoin nyt tänne, kun Dark Soulsissakin on Firelink Shrine, niin muistaa, että mikä se on. Ei ole jäänyt. Mutta joku luola tuolla. Ja vesipotoksen takana kenties. Se on aika klassinen kätkö, mutta... There is always a treasure behind the waterfall. Tää laskeutua tähän, niin mä pääsen vähän... ...tsiikaan. Nice. Tuolla on nimittäin joku luola tuolla. Oo. En tiedä, onko se tuo. Täällä on jotain leittiä, siis luuttia, mutta mikäs tää kysymysmerkki on taas, kun sieltä tulee kopteri. Niitä on nyt kyllä. Havaitsi minun. Nyt se ei jipii, lähde pois. 30 leveli. Aa. Täällä oli vaan 1500 skill krediittiä. Näyttävän näköinen tämäkin. Can be found. On vielä. Katon sitä vihjettä. Go east. Jokea pitkin.
Ja sitten eteläpuolella sitä jokea. Reach the Ancient Shrine. Niin, se on joen eteläpuolella. Joo. Se on just se viimeinen Sipher Peace-biisi. Weapon localized. Mä laitoin A-markkerin tuohon toiseen kysymysmerkkiin, joka on tässä meidän eteläpuolella. Ettei se nyt ole tämä se. Onko tämä nyt se shrine, tämä mikä tässä tyhjennettiin just? Että tästä pitää lähteä sitten seuraamaan karttaa. Mitä toi tää on siis? Nyt, kun tämä on nyt tuon joen tällä eteläpuolella, tässä shrine. Traces of Ancient Ruins. Mä en tiedä. Onko se oikeasti tulossa kauempaa? South side of it, reach the ancient shrine, then follow the map. Eli meidän pitää nyt siis shrineilta suunnasta melkein niin kuin pohjoisen, siellä on joku tuollainen huippu, ja sitten sen jälkeen tuonne. Tuonne johonkin hetkinen, mennään nyt, missä se shrine on siis. Aha. Se nyt, se on se P. Mä väittäisin, että se on tai tämä. Siis tää, missä se kirai seisoo. Cave site näkyy tuolla kiikaraa. Nyt kun karttaa pitää seurata, että menee joen ylitte kohti jotain kivisysteemiä ja. Mikähän toi on? Kysymysmerkki kanssa. Onks toi, mitä tuolla on noin kivet? Hetkinen, missä, onks täällä joku? Shrine, shrine. Kauppaan vastaus vähän. Että on tuossa kartassa semmoinen tötterö, mitä pitää niin lähteä. Onko se joku kivi vai puu vai mikä? Tuossa me liian kauas. Mikäs tuolla? Cave site. Joku rakennelma tuossa alan kohdalla on, mutta. Tuolla näkyy joku arkukin täällä luolassa. Hei, täällä on. Tuli keltainen reittipiste, kun menin tänne luolaan. Open the stone door. Tää on selkeästi väärämpää. Okei. Okay. Se laittaa tämän kivitabletin tuohon seinään ja se aukas tämän luolan. Tää täällä on. 2000 scale credit. Palkin. Siinä se arkku on, mutta mitä muuta luuttiin. Täällä on pari luurankoa, että onko tänne. Tää on kuitenkin joku ansa heti, kun mä avain tänne. Jääkö joku ulkopuolelle ottamaan spawnipaikkana? No, katsotaan, mä aukasin tämän arkun. Missä on kom...
Ja 2500 skill-krediittiä. Jumankauta. Aika lähellä. No, saatiin hyvät expat siitä. Ja... Tämä oli kieltämättä kiehtova, mutta noi... Mä olisin todennäköisesti käyttänyt kynää, paperia ja muistiinpanoja noiden vihjeiden kanssa ja pähkäillyt ihan suomenkielistä tekstiä. Mutta tämä on siis ainoa, mitä mä oon törmännyt tässä pelissä tällaiseen tehtävään, että niin, niin näkee, että onko näitä enemmänkin. Kysymys. Kello alkaa olla aika myöhään, vieläkö käydään riehumassa vai? Mä sanoisin, että eiköhän tämä ollut aika lailla tässä. Vieluusti kyllä itsekin, että työpäivä aamulla. Mikäs tuolla menee? Hoidetaan toi drone vielä, joka tulee just tyrjää kohti. Typerin asia tosiaan, mitä tässä pystyy tekemään, niin sen takia heitin maihin tuossa molemmilla kerralla, että juoksemalla et pääse karkuun. Se on mieluummin asemasotaa. Aika hyvin tuossa meni toi pari tuntia, kun toi yksi tehtävä nyt suoritettiin. Siinä oli aika monen määrä johtolankoja, joo, et... Joo. Ja tosiaan mun mielestä toi on niinku ehkä hienointa siinä, että toi... Se ei oo mitenkään tollanen kädestä pidelty juttu, vaan että siinä täytyy itse oikeesti tulkita noita johtolankoja. Niiden perusteella sitten päätellä, että minne pitää mennä. Joo, ja mitä tonne kauas on tuhottu? Siellä näkyy violettia luuttia. Joo, no, se on varmaan kun... Mä ammuskelin niitä muutamia murmureita siellä. Vieläkin joku havaitsee tuolta... Lentsikko. Hei, näytetään ghostit vielä. Koitetaan pärjätä niille. No, he on helppoa kuin heinäteko. Eli UAV pudottaa nyt tuohon merkkisavun. Kaikki tutkat ja muut menee pimeäksi ja tänne spawnaa yleensä droneja ja... Tärkeintä on alussa spotata. Sietään niitä tulta. Nää on ihan hiton vaarallista porukkaa. Kauemmas, kun mulla ei ole mitään suojaa ton. Vittu, kun se drone pörrää siinä. Oi, nyt mä kuolin tähän. Onks jollain toi... Oota hetki. Medikki. Oona, kunhan pääsen hetkeksi vähän suojaan. Ei mä saanu sitä käyttöön. Sori, nyt mä joudun revaamaan mä itteni. Noin. Tälle maisemia täällä. Paitsi, että tässä on hyvinkin ahasta tällä hetkellä. Sait sen tapettua, sait ilmeisesti hienoa. Sain. Ei ollut niin vaikka, tänne tippuu yhdellä vaikka päähän. Mulla on yksi kutio, etä se 3/4 heltistä, niin se ei ole helppoa. Tämä itse asiassa kestää 2 ammusta. Se on se leirinuotion boosti. Hei, muuten ne ghostin ruumit, niistähän voisi saada... Luuttia. Luut. Mulla ei tiputtanut mitään. Täällä joku sininen. Yhden parempi sniperi ja... EMP-naatteja, hienoa, mä oonkin kaivannut niitä.
semmoinen vielä pitää kertoa noista varusteista, että leirituolta voi tehdä niitä MK1-tason esimerkiksi granaatteja, miinoja, sen semmoisia, mutta sitten jos sä craftaat itse niitä omin käsin jostain kerätyistä varusteista, niin ne voi olla MK3-osia. Esimerkkinä vaikka EMP1 lavannuttaa drone vain 4 sekunniksi, mutta sitten kolmostaso on jo 13 sekuntia. Mutta semmoinen, jos luudit on jo kerätty, niin eikö ollut tältä illalta tässä, niin... Joo, luulin, että tämä riitti. Jees, mut kiitos, kun olitte runsailla joukojen katsomassa, että torstaina sitten taas kerään formulatorsta ja perjantaina jatketaan Horizonia jakson 11 merkeissä, että siinä tämän viikon tarjonta. Hei, mutta kiitos tiimille ja katsojille ja palataan asiaan seuraavan lähetyksen parissa. Moi moi. Morjesta, morjesta.